Tervetuloa koretreenin pariin. Käy vaan sinne istumaan niin, että jalkapohjat tulee sitä maata vasten. Polvet on koukussa. Tuo kädet eikä takareisien taakse ja käännä häntää alle. Näet pyörällä siellä rullaa puoleen väliin alas. Eli nyt ei tarvitse tulla ihan alas asti, vaan sinne semmoiselle kohdalle, että pääset sieltä hyvin vielä ylös eteen. Menet ihan pyöreäksi sinne jalkojen päälle. Sit voit ojentaa sieltä selään. Uudestaan käännät sieltä. Häntä yrität saada alaselkää kohti mattoa. Ja sieltä tuut rauhassa ylös. Ylhäällä ojennat selään. Tehdään vielä kerta näin. Yrität saada sitä alavatsaa töihin. Painat sitä ristiluuta sinne kohti mattoa. Hyvä. Ja sieltä tuut ylös. Ojennat selään. Seuraavalla viedään kädet tänne eteen. Ja sieltä vielä samaa. Tuut sinne alas ehkä vähän alemmaksi. Ja sieltä alempaa ylös. Taitat sinne eteen. Ja sit ojennat selään. Seuraava lisätään sinne soutu, eli vedä sieltä kädet sinne rinnalle ja sieltä avaat sivukautta eteen. Eli sieltä soudat taaksepäin, eli sieltä taakse. Kädet on siellä rinnalla, niin sit avaat täältä sivukautta ja tuut eteen. Joo, sivukautta ja eteen. Mietit, että sulla olisi airot kädessä. Nojaat taakse. Vielä muutamat. Alas ja sivukautta ylös. Vielä viimeinen. Ja sit seuraavalla rullaa sinne ihan selinmakuulle asti. Ja jää tänne. Tuo polvet ihan yhteen, niin että kantapäät nousee vähän irti maasta. Varpaat on päkiät on siellä maassa ja polvet on ihan yhdessä. Vie polvia oikealle ja keskelle. Ja sitten toiselle puolelle ja keskelle. Niin, että polvet pysyy koko ajan siellä ihan yhdessä. Joo, sieltä vatsalihaksilla vähän niin kuin nostat ja vastakkaisella puolella aina polvet takaisin ylös. Viet sinne sivulle. Ja aina kun viet sinne sivulle, niin tavallaan sitä vastakkaisella puolelta vähän varpaatkin irtoo sieltä. Eli että ne polvet pysyy siellä yhdessä. Hyvä. Tee vielä viimeinen kerta. Nosta nyt polvet lantion päälle. Ja tee tässä sama niin, että on 90 asteen kulma polvessa. Sääret on sinne vaakatasossa. Ja sieltä viet polvia sivulle. Ja palat vatsalla, nostat ylös. Ja toiselle puolelle. Ja sieltä keskelle. Vielä sivulle. Vatsalihaksella palautat. Vielä kerta. Hyvä. Ja sittenhän pienet pepun nostot. Nosta vähän lantio ylös ja alas. Nostat ja lasket. Nyt jos tuntuu, että ei se peppu sieltä nouse, niin ei haittaa. Nostat sen verran vaan, että tunnet, että alavatsa sieltä jännittyy. Eli vähän kevennät sitä peppua. Sieltä yrität saada suunnan kohti kattoa. Alavatsalla nostat ja lasket. Pieni nosto. Vielä muutama näin. Viimeinen kerta vielä. Ja sitten tuo jalkapohjat maahan, jalat pieneen haaraan. Lantion nostosilta. Nosta lantio ylös, purista pakarat ja rullaat ylhäältä nikamalta alas. Lantio nousee ja sieltä rullailet hitaasti alas. Vielä muutamat näin. Yrität saada ihan tasaisesti lantio alas. Nyt tehdään tämä sama yhdellä jalalla. Eli nosta sieltä lantio niin ylös. Toinen jalka nousee kohti kattoa. Ja sitten lasket alas. Ja vaihdat toisen puolen. Nostat. Ja rullaat alas. Voi tulla vähän sille räjähtävämmin sinne ylös. Ja sitten hitaasti sieltä rullaten alas. Haet vahvan työn sinne takareiteen pakaraan. Sieltä nostat pusket ylös. Kantapäätä sinne painat mattoa vasten, lattia vasten. Vielä
ylös. Hitaasti jarrutta alas. Vielä työnnät ja jarrutat alas. Kerrata vielä molemmat puolet. Hop. Seuraavalla nosta lantio ylös. Yhdellä jalalla jätä sinne jalka ylös. Pysy täällä. Tee pienet joustot. Puppaa ylös. Ylös. Joustat. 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 4, 3, 2, 1. Laske lantio alas ja vaihda toinen puoli. Nostat ja joustat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laske lantio alas. Hyvä. Käännä nyt kylkimakuulle tai kylkihuuveriin niin, että olkapää ja kyynärpää on päällekkäin. Koukista alemmainen polvi koukkuu. Päällimmäinen jalka jää sinne suoraksi. Sitten nostat sieltä lantion ylös. Nosta vielä vähän ylemmäksi sieltä. Paina hartia alas, kylki ylös. Nosta päällimmäinen käsi ylös. Pidä lantio mahdollisimman eteenpäin ja pujota sormet kainalon alta ja kierrät sieltä ylävartalosta. Ja sitten nostat sieltä käden ylös. Ja yrität saada lantiokin nostettua ylös, kylkeä ylemmäksi. Hyvä, sieltä pujotat sormet kainalon alta, lantio pysyy ylhäällä. Ja nostat käden ylös. Vielä 2 näin. Ja yrität pitää siellä koko ajan hartiakin alhaalla. Vedät vähän sitä niin kuin kyynärpäätä ikään kuin lonkkaa kohti. Sitä alakyynärpäätä. Jätä käsi ylös. Hyvä, sieltä nosta jalkakin ylös. Ja pidä siellä. Nosta vähän vielä. Vielä 4. Vielä 3. 2. 1. Laske alas. Vaihdetaan toinen puoli. Kyynärpää, olkapää päällekkäin. Alimmainen polvi voi jäädä koukkuun. Nosta tuo vähän kyynärpäitä vielä lähemmäksi. Lantio nousee. Lantio pysyy siellä suorassa edessä. Nosta alakylki ylös. Päällimmäinen jalka ylös. Alkaako käsi? Jalka saa vielä maassa. Ja sieltä pujotat sormet kainalon alta. Ja nostat ylös. Hyvä, lantio pysyy eteenpäin. Ylävartalosta kierrät. Joo, sieltä nousee. Vielä vaan. Vielä kerta. Jätä ylös. Nosta vähän ylemmäksi. Nosta päällimmäinen jalka. Ja siellä pysyy. Nosta vielä hartia alhaalla. Vielä 4. Vielä 3. 2. 1. Ja laske sieltä jalka alas ja lantio alas. Hyvä. Loistavaa. Siinä oli koretreeni.